Tervetuloa kanavalle pitkästä aikaa, vai onko tämä lyhyt aika? No, Sanna Marinista emme ole pitkään aikaan Petteri Kallosen kanssa keskustelleet, mutta nyt voisi olla aihetta keskustella. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos, kiitos. Siitähän on aikaa vierähtänyt, kun me sun kanavalla ollaan puhuttu Sanna Marinista, mutta Sanna Marin on tuonut myös katsojia, mitä liittyy sun videoihin ja tähän kyseiseen aiheeseen. Mutta mitäs tällä kertaa? Haluatko kiittää Sanna Maria? Joo, oikeastaan tietyllä tavalla kiittää. Siis voisin kiittää siitä, että on tehnyt Suomea tunnetuksi erittäin paljon. Positiivisessa mielessä, ja se on todella hieno homma. Joku voi sanoa, että eihän se mitään ole tehnyt, mutta on oikeasti tehnyt. Et mä nostan hattua, niin mulla ei ollutkaan hattua, niin nostan hattua hänelle, että sulla on hattu. On tehnyt hyviä asioita, ja sitten joku voi sanoa, että niin, mutta kun hän meni eduskuntaan, niin hän tiesi jo, että hän pääsee tähän John Blairin, tai mikä tämä nyt oli, tämä instituuttiin työntekijäksi. Ja hän kävi keräämässä Tampereen seudulta jättimäisen äänipotin tietäen, että hän lähtee pois. En mä suoranaisesti moiti, kaikki sitä teki. Joka ikinen puolue tekee sitä samaa, ja en mä sillä tavalla moiti, mutta se ei ole kauhean kivaa, kun toinen tietää sen. Ja tiesi myöskin silloin, että on eroamassa miehestään, mutta ei sitäkään voinut sanoa. Ja sitten oli ei vielä... tietystikään vaalien alla. Ei, joo. Ja sitten, mutta tämähän ei ollut sitten yllättävää, että hän anoo nyt eroa siis Tampereen kaupunginvaltuustosta, jonka puheenjohtajana hän on ollut tai jotain vastaavaa. En tiedä, onko ollut nyt viime aikoina. Mutta sen lisäksi hän muutti nyt juuri Helsinkiin. Kirjat on Helsingissä, ja sen takia se oli ihan ajankohtainen ja aiheellinen juttu. Ja joku sai hänen paikkansa sekä eduskunnassa että tuossa Tampereen valtuustossa. Kyllä, mutta hän oli ministerinä silloin, kun korona-aika oli pahimmillaan. Miten hän mielestäsi hoiti korona-ajan hommat? Siellä oli hyviä ja huonoja asioita. Mä muistan elävästi sellaisia kohtia, että hän ei riittävän ripeästi sulkenut rajoja tai pistänyt lentokentälle Helsinkiin niin kuin seulaa, että ei pääsisi leviämään korona sillä tavalla. Se olisi huomattavasti nopeammin pystynyt tekemään. Olisi aivan hyvin voinut tehdä näitä sulkuja. Ja nyt tässä sitten taas niille salaliittoteoretikoille, niin mä teen jossain vaiheessa ihan yksin semmoisen videon, jossa mä kerron koronarokotteesta, siis mun viidennestä, ja sitten, vai onko se neljäs, no en muista ihan tarkkaan, plus... Vai vedetäänkö tänään yhdessä, koska mä oon sairastanut kolmesti koronan? Voidaan me vetää yhdessäkin, joo. Tai joo. Jonkinnäköinen versio, joo. Voidaan me jonkinnäköinen vetää tänään yhdessä, mutta tosiaan teen sellaisen, Ja siitäkin on jossain vaiheessa käynyt keskusteluita näiden kriitikoiden kanssa. Ja myöskin otan flunssarokotteen samalla. Tai ei, sitä ei saa ainakaan täällä Paimiossa eikä Salossa saa samaan aikaan. Ne täytyy ottaa erikseen. Että jostain syystä, jos Lohjalla esimerkiksi saa 4 rokotetta, erilaista rokotetta yhtä aikaa. Mutta siitäkin huolimatta, että mä tuun kärsimään niistä rokotteista. Eli mä saan päiväksi kuumeen ja olkapään kipeäksi ja kaikkea tällaista. Mutta Sanna Marinin sen verran Sanna vielä. Sanna Marinin takaisin. Joo, hän on... Oliko hän... liian kovan paineen alla ministerinä? Ministerinä kova oli varmasti, ihan varmasti oli. Siis se on oliko poikkeuksellisen kova? Joo, siis siinä oli, niin kuin, siinä oli 3 isoa asiaa. Korona, toi Venäjän hyökkäys, sota ja sitten toi NATO. Ja hänhän oli NATO-vastainen pitkät ajat, eli toisin sanoen ei niin kuin tykännyt NATO-ajatuksesta, mutta sitten kun hän lähti mukaan ja hän huomasi, että SDPkin lähtee mukaan, silloin Vasemmistoliitto vielä jäkätti vastaan,
Ja moni mun tuttava, mulla meni muuta kahden tuttavan kanssa niin välit poikki siitä syystä, että mä sanoin, että NATO tulee ja NATO on hyvä asia. Ja nämä muut, molemmat rupes haukkumaan mua pystyyn. Niin Oho. mutta nyt ainakin toisen kanssa on pidetty yhteyttä. Nyt mulla hävisi kuvakin vähäksi aikaa tästä, nimittäin toi Zoomi sanoi, että on, tässä on aika tulossa täyteen, mutta nyt me ollaan tehty sen verran paljon videoita tässä, että se rupesi valittamaan, että hei, ei tätä saa ihan mielettömyyksiin asti tehdä. Joo, ei ilmatteeksi. Mutta hei, joo, siis mä peukutan Sanna Marinia monessa asiassa, ja pääministerin homma ei ole koskaan, ei ole kauhean kiva homma. Presidentin homma on paljon lepposampi tietyllä tavalla. Mutta onhan nämä molemmat, nykyinen Sauli Niinistö ja sitten Tarja Halonen, molemmat sanoneet, että se on 12 vuotta linnassa. Niin. Okei, viimeinen kysymys liittyy Sanna Marinin. 0-10, minkä arvosanan sä antaisit hänelle pääministerinä olemisesta ja niistä saavutuksista? Ja niistä? Wow, Jeesus. Sitten kaiken kaikkiaan niin velkaantumiset ja muut huomioon ottaen, niin en pääse 8, 9, 7.5. 7, mä annan 7 kanssa. Joo, selvä. Kiitoksia. Kertokaa kommenteissa, minkä arvosanan te annatte sanomaan. Joo, pistäkää kommenttia ja panekaa kanavaa tilauksia ja palataan näihin asioihin. Kiitos. Kyllä. Hyvä. Moi. Morjes.